Tervetuloa lämpimästi Zinzinon esittelyyn. Tänään kuullaan ensinnäkin kerron vähän testipohjaisesta terveyskonseptista ja sen jälkeen puhutaan Zinzinon liiketoimintamallista ja kolmantena sitten vielä ollaan kaikki kuulolla, ketkä sinne saakka voi olla, niin siitä kuullaan koulutusta, miten liiketoiminnan saa tuloksellisesti liikkeelle. Ja täällä on chatti, missä vastaillaan kysymyksiin, mutta sitten myös tämän jälkeen saat lisää tietoa ja kysymyksiä esittää sille henkilölle, joka sinut tähän kutsui. Mun nimi on Hirvosen Liisa ja esittelen nyt tämän testipohjaisen terveyskonseptin. Olen koulutukseltani sellu- ja ympäristötekniikan diplomi-insinööri ja kun aloitin Zinzinon 10 vuotta sitten, niin olin väsynyt äiti, joka harvoin heräsi aamulla virkeänä. Ja tällä hetkellä näen samanlaisessa tilanteessa olevia ihmisiä joka puolella ja muutkin terveyshaasteet on lisääntynyt tosi paljon. Ja se minun elämä mullistui, kun yöuni olikin yhtäkkiä yhtäjaksoisempaa. Aloin herätä jopa ennen lapsia aamulla. Ja jaksoin päivällä olla tasapainoisempi ja kärsivällisempi myös sitä miestä kohtaan. Ja tämä on yksi syy, miksi haluan auttaa muitakin löytämään keinoja siihen oman elimistön tasapainottamiseen ja monenlaiseen hyvinvointiin. Uskon, että me voidaan elää merkityksellistä elämää, vaan kun ollaan mahdollisimman terveitä ja elinvoimaisia. Ja terveyskonseptissa, mikä Zinzinolla on, niin löytyy tosi monia eväitä siihen energiseen, terveeseen elämään. Eli lämpimästi tervetuloa. Mie jaan ton näytön, niin päästään sitten asiaan. Onnistuuko se näytönjako nyt? Jahas. Nyt mulla tulikin. No niin, ihan hetki. Nyt. Joo, se katosi jonnekin, niin menee nyt ihan pieni hetki. No. Nyt mä en kyllä keksi, mitä tässä tapahtui, mutta pahoittelut, pieni viive. Mutta nyt. Yes. Eli me halutaan varmasti kaikki pysyä kunnossa, olla mahdollisimman terveitä. Ja kuitenkin ne terveyshaasteet on tosi yleisiä. Ja Zinzinon konseptissa me kysytään miksi ja sitten meillä on ratkaisuja ravinnon kautta. Ruoka voi olla meidän lääke ja lääkeruoka, niin kuin Hippokrates on hyvin todennut. Aikaisemmin me syötiin luonnollista ruokaa, mikä on pitkälti saatu sieltä luonnosta, enemmän vitamiineja, kivennäisaineita, erilaisia kasviravinteita kuin mitä tänä päivänä. Kuituja tuli sieltä marjoista ja muista kasviksista enemmän, lisäksi terveellisiä rasvoja. Ja myös nämä kasvirasvat ja merelliset omega-3 on ollut silloin oikeassa suhteessa, kun taas nykyään sitten ruoka on aika väritöntä ja tylsää verrattuna siihen, mitä se joskus oli. Ja kaikkeen melkein lisätään sokeria muun muassa. Harva saa myöskään kuituja tarpeeksi päivittäisestä ravinnosta ja noi rasvahapot on yleensäkin väärässä suhteessa. Ja lisäksi välttämätöntä omega-3 saadaan liian vähän. Se, miksi itse kiinnostuin tästä terveyskonseptista, niin oikeastaan tässä kalvossa. Eli kun kuulin tästä silloin oikeastaan tasan 10 vuotta sitten, viime viikolla oli se 10-vuotisjuhlapäivä, niin oivalsin, että kun meidät on luotu aika ihmeellisesti ja kaikki on niin kuin pilkulleen ollut oikein joskus, niin se, että omega-6 ja omega-3 on ollut yhden suhteessa yhteen,
alun perin, niin se on se juttu. Olen hakenut lukion jälkeen lääkikseen ja muistan siellä, miten no, puhuttiin siis elimistön toiminnasta, mutta tämä oli yksi asia, mikä sieltä puuttu pääsykoekirjoista. No, kohta siitä vähän lisää. Mutta tiede suosittelee, että korkeintaan 3 kertaa enemmän saataisiin omega-6, eli erilaisia kasviöljyjä ruokavaliosta, kuin sitten omega-3, mitä on pääasiassa siellä kalassa ja meren elävissä sekä merilevässä. Ja 60-luvulla tuli se käännekohta, kun ruoan prosessointi alkoi ja monestakin syystä sitten 4:1 alkoikin muuttua aika paljon huonommaksi. Ja EU:ssa tällä hetkellä on 15:1 keskiarvo noissa omega-6 ja 3. Se on järkyttävä epätasapaino, mutta se mikä on vielä järkyttävämpää on se, että tällä hetkellä esimerkiksi lapsilla on vielä huonompia tuloksia. Monesti huomataan se epätasapaino erilaisina hiipivinä kremppoina. Esimerkiksi aivojen toiminta voi olla heikentynyt, hiustenlaatu, iho, hiukset, kynnet ja erilaisia verenkiertoon liittyviä haasteita voi olla, mikä liittyy sydämen toimintaan. Kaikki elimet kärsii siitä, jos tuo epätasapaino on tuolla rasvahapoissa. Ja kiputilat muun muassa nivelissä ja lihaksissa voi olla siellä sit vaivaamassa myös. Mutta tämä on se syy, miksi itse kiinnostuin, kun oivalsin, että hei, mehän oltiin syöty kalapuikkoja ja ranskalaisia, että mitenhän se solukalvo nyt mahtaa olla. Muistin, että se oli siellä biologian kirjassa se solukalvon kuva, ja siellä tosiaan oli ne rasvahapot, mutta kukaan ei ollut koskaan aikaisemmin selvittänyt, että miksi ne, tai miten se ravinto vaikuttaa siihen. Mutta jos solukalvo on jäykkä, niin ravintoaineet ei imeydy sinne. Energia-aineen vaihdunta tapahtuu siellä solun sisässä, eli sinne pitäisi päästä niiden ravinteiden. Ja jos ne ravinteet ei imeydy soluun, niin ei myöskään sit kuona-aineet pääse pois. Ja jotta se solukalvo olisi riittävän joustava, mihin vaikuttaa ne omega-3 erityisesti, niin tarvitaan se tasapaino 3:1 tai parempi. Eli omega-3 tosiaan tuo sinne solukalvolle sitä joustavuutta ja sitten taas tyydyttyneet rasvat ja omega-6 vähän heikentää sitä joustavuutta. Eli se on monen asian summa. Mutta itse halusin silloin lähteä niin kun omalla kohdallani ja lasten kohdalla, joilla oli iho-ongelmia ja allergioitakin, niin katsomaan, että miten se vaikuttaa se, että me laitetaan sitä omega-3 kroppaan ja saadaan solut joustavaksi. Monilla on se piilevä tila tämän epätasapainon kanssa tosi pitkään, siis vuosia, ja sitten jonain päivänä se pullahtaa pinnalle, niin kuin toi jäävuoren huippu. Mutta jos ajatellaan, että meidän tarvitsisi jotenkin selvittää se, ollaanko vaaravyöhykkeellä vai onko se tasapaino olemassa, niin siinä Tsinsino on edelläkävijä. Me voidaan mitata se, että onko tasapaino kohdallaan, onko tarpeeksi omega-3. Ja lisäksi muita haasteita, mitä on, niin on se, että ei välttämättä tule polyfenoleja tarpeeksi ruoasta, eli niitä antioksidantteja, mitkä myös ehkäisee meidän kehon ruostumista. Ja D-vitsku on myös tärkeä. No, me voidaan mitata. Jos ei olisi ollut tätä testiä, niin tällainen insinöörityyppi ei olisi kyllä taatustikaan kiinnostunut koko konseptista. Ne halusin mitata ensin, että mikä se oma tilanne on, ja sen pohjalta sitten lähtee korjaamaan sitä. Ja edelleen on äärimmäisen mukava, kun voi säännöllisesti tehdä tuon testin ja katsoa, että miten ne tämän hetken valinnat on vaikuttanut siihen, että mikä se oma tasapaino nyt on. Ja balanssitesti on se rasvahappotesti, millä mitataan 11 tärkeintä rasvahappoa. Ja se on kotona tehtävä verikoe, mikä sitten lähetetään laboratorioon. Ei tarvitse kuin muutama tippa verta, helppo ja nopea testi. Ja
Sitten meillä on ulkopuolinen laboratorio, mikä analysoi sen testin. Lisäksi me siitä saa todella hyvän raportin, missä käydään läpi ne tulokset ja myös keinot, että mitä sitten pitää tehdä. D-vitamiinimittaus on erittäin ajankohtainen myös. Sen voi tehdä monta kertaa vuodessa, jotta näkee sen oikean annoksen myös D-vitamiinille. Ja kakkostyypin diabetesta voidaan sitten, tai sitä esiastetta voidaan tutkailla tuon HbA1c-testin kautta, mikä näyttää sitten, että onko riski sairastua siihen kakkostyypin diabetekseen. Ja sitten voi myös palauttaa sitä tasapainoa sen pohjalta, mitä se raportti kertoo. Tykkään siitä, että se on anonyymi testi. Ei tarvi henkilötunnuksia tai nimeä tai muuta lähettää sen testin mukana, vaan testikoodi antaa sitten sen tuloksen. Ja Vitas Laboratorio on johtava tämän testimenetelmän käyttäjä. Nyt on yli 1,3 miljoonaa testiä jo tehty, eli se datapankki on aivan valtava ja se on vaan näyttänyt sen, että niin kuin älyttömän moni on epätasapainossa. Lähes kaikki tarvii paremman tasapainon ja siinä me pystytään sitten auttamaan. Eli selvitä oma tilanne, saat siihen sitten käytännön ratkaisut ja suurin osa ottaa semmoisen paketin, missä on alkutesti, toinen testi ja sitten balansöljyt käyttöön, jotta saa myös korjattua sen tilanteen. Se on yksinkertaisesti niin kuin helpoin keino tasapainottaa tilanne. Ja mun oma tulos oli 4,7 suhde yhteen se eka testi, eli yllättävän hyvä, mutta kyllä se silti vaati sen balansöljyn, että pääsin sinne 3:1 ja sen alle. Ja tosiaan, niin kuin alussa sanoin, niin se unenlaatu oli ensimmäinen, missä huomasin sen muutoksen. Ja sitten sen jälkeen on tullut muitakin tuotteita, millä on siihen saanut apua ja kaikenlaiseen stressin sietoon ja kokonaisvaltaiseen hyvinvointiin. Mutta 120 päivää on se testien väli ja siinä ajassa voi huomata myös sitten hyötyjä näissä muissa asioissa. Nyt kun on 10 vuotta käynyt esimerkiksi tohtori Paul Claytonin luennoilla, niin voin vaan sanoa, että sitä tietoa on todella paljon. Tästä ei tarvi hirveästi ymmärtää, voit testata, käyttää tuotetta. Ja tämä kaikki tiede on niin kuin todella vankkaa siellä taustalla. Näistä voisi puhua pitkäänkin. Mutta balansöljy tosiaan imeytyy todella hyvin sen takia, että siinä on oliiviöljyllä suojattu se kalaöljy. Kalaöljy ei sitten härskiinny kehossa, mikä näkyykin tässä. Meidän ruoansulatus on suunnilleen sen 35-36 tuntia käsittääkseni, joten se on ihan loistavaa, että balansöljy säilyy sen koko kierron ajan ja se ei härskiinny siellä meidän elimistössäkään, pysyy tuoreena ja tehokkaana. Pienille lapsille on vähän eri annostus kuin muille, mutta painon mukaan me aina otetaan se balansöljy. Ja kalaöljyn ja oliiviöljyn lisäksi on sitten myös D-vitamiini ja hyvä aromi. Suosituin maku on toi appelsiini, sitruuna, minttu, ainakin omien asiakkaiden kanssa, mutta sitten myös tuttifrutti on kiilannut sinne yhtenä suosikkina. Ja GMP-standardi takaa sen, että se on just sitä, mitä siinä pullossa lukee. Ja jokaiselle varmasti löytyy oma tuote. Siellä on premium oliiviöljyllä höystettynä noi premiumöljy ja nämä kapselit. Mulla 2/3 lapsesta käyttää näitä kapseleita. Se on tosi näppärä myös painokilojen mukaan annostella. Ja sitten jos öljy ei oikein uppoa, niin sitten voi veteen sekoittaa tämän Aqua X-öljyn. Ja varsinkin sit kasvissyöjillä, vegaaneilla, kala-allergikoilla tämä vegaaniöljy on sit ollut todella mieleinen, koska se on ainoita, mistä hekin voi saada riittävän omega-3-annoksen siihen jokapäiväiseen elämään. GMO-vapaa on yksi tärkeä juttu kanssa, ja se on meillä tuolla mainittu sitten yhtenä hyötynä. Joka elämän vaiheessa me tarvitaan ne tärkeät
rasvahapot sopivassa suhteessa, ja mitä enemmän tulee ikää, niin sitä enemmän on hyötyjäkin tavallaan. Mutta itse haluan ainakin ennaltaehkäistä isompia remppoja tai vaikka muistihaasteita. Eli mitä aikaisemmin tämän asian korjaa, niin sen parempi. Tuossa vihreällä on tärkeimmät terveyshyödyt, mutta itse olen tykännyt siitä, että meillä on myös verenpaineeseen ja triglyceriditasoihin nuo väittämät, koska niitä ei monissa omega-3-valmisteissa ole. Eli 2 grammaa vähintään EPA ja DHA tarvitaan, jotta voidaan sanoa, että ylläpidetään normaalia triglyceriditasoa. Ja normaaliin verenpaineeseen tarvitaan 3 grammaa vähintään sitä EPA ja DHA:ta. Eli siellä on todellakin niin kuin mielenkiintoisia muitakin asioita, mitä voi mitata samalla, kun käyttää balansöljyä. Ja noihin liittyen sit maksimi on 5 grammaa EPA ja DHA:ta. Se täytyy myös mainita, kun näitä terveysväittämiä käytetään. Mutta 95% saavuttaa tasapainon 4 kuukaudessa. Ja tosiaan rahat takaisin takuu on, jos se sun eka testi näyttääkin alle 3:1. Silloin tiedät, että tämän hetken tilanne ja ne valinnat on sen tasapainon saanut ja et tarvi balansöljyä. Lyhyesti kerron vielä noista muutamasta muusta tuotteesta, koska tämähän on paljon muutakin kuin ne rasvahapot. Mutta ensimmäinen askel on se, että laitetaan noin rasvahapot tasapainoon. Tasapainotetaan se solujen toiminta. Sen jälkeen kakkosvaihe tässä meidän suositussa terveysprotokollassa on se, että lisätään kuitu lisää. 8 prebioottista kuitua tukee sitä suoliston tasapainoa tosi kattavasti. Ja kolmososio sitten on se, että ravitaan niitä soluja Extendin näillä ravinteilla. Siinä on 23 vitamiinia, hivenainetta ja sen lisäksi 10 muuta semmoista fytoravinnetta, kasviravinteita, mitkä tukee muun muassa immuunijärjestelmää ja energiatasoja. No se toinen lisäys, mikä on uneen ja stressin sietoa ja hyvää mielialaa tukemaan, niin on toi Viva Plussa. Eli sitä kyllä suosittelen kans lisäämään sitten siihen omaan komboon, jos yhtään niin kuin tuntuu siltä, että haluaa nukkua paremmin. Ja kaiken kaikkiaan tosi kokonaisvaltainen paketti, niistä voi katella lisää ja kysellä sitten siltä, joka kutsuu sut tänne. Mutta Skin Serum on nyt mahdollista saada kaupan päälle. Se on ihan loistava voide, mikä toimii aamu- tai päivävoiteena, yövoiteena, silmien ympäryksiin, kaikkiin haavoihin ja muihin, koska se aktivoi ihoa korjaamaan itse itteensä. Näin lyhyesti. Siitäkin saat tarkemmin tietoa. Mutta Tsinsinolla me voidaan muokata ravitsemuksen tulevaisuutta yhdessä. Suurin osa on Premier-asiakkaita sen takia, että saa halvemmalla niitä tuotteita. Saa myös mahdollisuuden pelkän postikuluhinnalla saada niitä tuotteita. Ja on se rahat takaisin takuu. Mutta itse olen tosiaan 10 vuotta käyttänyt öljyä ja noita muitakin tuotteita sitten lähes kaikkia koko ajan. Me voidaan inspiroida muita elämänmuutokseen, mutta tärkeintä on, että inspiroidaan ensin itseämme. Nyt me saadaan kuulla sitten liiketoiminnasta semmoinen pintaraapasu, ja siihenkin kannattaa paneutua sitten tarkemmin vähän niin kuin uusintatapaamisessa. Liiketoiminnasta meille kertoo hieroja, personal trainer ja terveysvalmentaja, erittäin innostava ja selkeäsanainen mies nimeltä Samu Alho. Ole hyvä. Kiitos Liisa ja kiitos hyvin selkeästä, hienosta esittelystä. Oli mukava kuunnella laadukasta esittelyä ja miten mukavasti se eteni koko ajan eteenpäin. Tästä on ilo jatkaa tätä iltaa. Ja tervetuloa kaikille tänään tänne Zinzinon liiketoimintaesittelyyn. Mulla on tänään kunniana kertoa teille Zinzinosta yrityksenä Zinzinon liiketoiminnan näkökulmasta.
Ja ehkä ensin sitten omaa tarinaa, mikä siellä itsellä on taustalla. Aikoinaan, kun mä hierojana toimin, niin mulle esiteltiin tuote, jota äsken käytiin hienosti läpi, ja tuotteet. Ja ne vei oikeastaan mut heti mukanaan. Ja siihen yhtälöön mulle tuotiin sitten myös mukaan mahdollisuus ansaita lisätuloja. Mä en oikeastaan silloin vielä tuntenut alaa kauhean hyvin. Mä en tuntenut myyntialaa, enkä tiennyt myynnistäkään oikeastaan mitään, mutta mulle alettiin vähitellen sitä opettaa. Ja mun tilanteeni silloin oli se, että mä olin aloitteleva yrittäjä ja taloustilanne ei ollut kauhean hyvä. Mä asustelin siihen aikaan kuntosalin yläkerrassa, etsiskelin asuntoa, että mihin mahdollisesti pääsis asusteleen ja muuta, mutta taloudellinen tilanne ei silloin ehkä sallinut vielä sitä, että olisi omaa asuntoa hommannut, joten jouduin majailemaan siellä kuntosalin yläkerrassa jonkin aikaa. Ja sitten nykyinen puolisoni, Nymanin Heli, kysyi multa, me rakastuimme tässä välillä, mutta se on toinen tarina sitten se, mutta samassa yhtälössä sitten rakastuttiinkin, niin hän sitten kysyi multa, että Samu, moniko ihminen tarvisi ton tuotteen, mitä sä käytät? Mä vastasin siihen sitten Helille, että sen tarvii kaikki. Niin kuin me äsken kuultiin, niin siitä on terveyshyötyjä kaikille. Ja oikeastaan siitä lähti mun tutustuminen sitten Zinzinoon yrityksenä ja liiketoimintaan, mitä me tehdään. Ja tämä on tuonut elämään paljon, paljon hyvää asiaa. Ja nyt mä oon innoissani siitä, että mä pääsen just avaamaan sulle sen, mitä tämä on mahdollistanut mulle ja mitä tämä mahdollisesti voisi mahdollistaa sinulle. Eli kuuntele sillä korvalla, että mitä työkaluja tässä voisi sulle olla. Ja se, mikä myös mua kiinnostaa, on se, että me toimitaan terveyden ja hyvinvoinnin alalla. Jos me tutkitaan yritystä, katsotaan yritystä, niin yritys on kunnossa. Meillä on maailma auki, me voidaan tehdä kotoa töitä sataan maahan, tai tuotteiden toimitus onnistuu sataan maahan. Meillä on vahva taloudellinen perusta. Se, mikä on tosi hienoa, on se, että tuotteiden valmistus on meidän omissa käsissä. Eli me omistetaan meidän tehdas, jossa tuotteet tehdään. On hienoa olla yrityksen matkassa, joka vastaa itse siitä, että miten tuotteet tehdään ja pystytään vastaamaan siihen tarpeeseen ennen kaikkea, mitä tehdään. Ja kartalta voi katsoa pääkonttoreita, missä niitä sijaitsee. Ruotsista lähtöisin oleva yrityshän me ollaan. Siellä on meidän pääkonttori, mutta sivukonttoreita on tuossa sinisellä sitten ja logistiikkayhtiöt näkyy punaisella kartassa. Ja se, että me ollaan testipohjaisuuden edelläkävijä, oli se, mikä mua kiinnosti. Eli aikoinaan silloin, kun mä kuulin konseptista, niin mä olin kehorakentaja, olin kilpailu Classic Bodybuildingissa. Ja mä tiesin ravintolisämarkkinaa ja muuta, ja se on todella villi länsi. Ja mua kiinnosti se, että me ollaan oikeasti testipohjainen ravitsemusyhtiö. Me lähdetään kattoon, mikä sen ihmisen oikea tilanne on. Ja se, että meillä on siellä oikeasti vahva tiedepohja taustalla, mitä me lähdetään tekemään, se on ennennäkemätön. Kun me mietitään sitä, että ihmisiä kiinnostaa oma hyvinvointi. Lähtökohtaisesti jo 3 miljardia ihmistä maailmassa huolehtii omasta ruokavaliostaan, käyttää ravintolisia. Ja nykyään, mikä mielenkiintoisinta on se, että ihmisiä kiinnostaa oikeasti nähdä, että mitä vaikutuksia ruokavaliolla on heihin, mitä he syö, mitä vaikutuksia niillä ravintolisilla on, mitä he syö, toimiiko ne ravintoliset, mitä he syö. Ja meillä on siellä tiedepohjainen testaus taustalla. Eli 97% testatuista ihmisistä, kuten äsken käytiin läpi, ei läpäise meidän balanssitestiä. Ja siitä on hyvä lähteä sitten miettimään, että mitä tämä tarjoaisi liiketoimintana. Että mitä tämä on. Et mä olin ainakin aikoinaan aika pettynyt omaan lähtötilanteeseeni, koska mä söin kilon lohta viikossa. Mä käytin perinteistä omega-3 ja mun lähtötulos oli 5,5 suhde. Se oli aika pettymys, koska mä tunsin paljon muitakin, joilla on hyvät lähtökohdat, mutta ne ei silti pääse siihen. Se yllätti mut. Ja mitä se on sitten, kun lähdetään tekemään, sinun on partnerina töitä, lähdetään tekemään tätä liiketoimintana. Niin tärkein kysymys on oikeastaan se, että mitä sä haluat. No,
meillä on eri asioita, mitä me elämältä halutaan. Me halutaan parantaa omaa elämänlaatua, me halutaan parantaa terveyttä, me halutaan mahdollisesti niitä lisätuloja sinne arkeen, mitä me halutaan. No, mulla oli oikeastaan kaikki klikit kävi itsellä, mikä siellä oli, mutta ehkä päällimmäisenä mulla oli kuitenkin se, että mun tarvisi nyt aikuisen miehen päästä omaan asuntoon täältä kuntosalin yläkerrasta. Ja se oli se, mihin mä käytin sinua työkaluna. Myöhemmin, mitä se on ehkä mahdollistanut enemmän ja mikä sen tällä hetkellä tavoitetilat Sinsinolla on se, että me perheenä halutaan elää vapaasti. Me halutaan olla paikka riippumattomia ja liikkua, ja sen tämä liiketoiminta on mahdollistanut meille myöhemmin. Oman liiketoiminnan aloittaminen, sen rakentaminen, mitä se käytännössä tarkoittaa? Niin usein kun mietitään liiketoimintaa ja muuta, niin meillä käytännössä homma lähtee siitä, että me testataan itsemme, katsotaan sopivia tuotteita itsellemme käyttöön, tutustutaan tuotteisiin, silloin meillä on pohja, mistä lähtee rakentamaan sitä liiketoimintaa. Ja meidän kulut on hyvin pieni, jos me mietitään perinteiseen liiketoimintamaailmaan, mitä ne kulut siellä. Meillä kulut lähtee sieltä 300 ja 300 eurosta, ja sitten suosituin paketti, mikä meillä on, niin on Ultimate Partner Kitti, joka on vähän päälle tonni. Ja kaikki tuotteet on semmoisia, että niistä on itselle ainakin hyötyä. Ja yksi isoin syy, minkä takia me aloittaessa otetaan tämmöinen joku näistä kolmesta paketista, on se, että me saadaan sieltä tämmöinen EC-bonus päälle ensimmäiselle 120 päivälle, mikä tuplaa ne aloituspakettien kreditit, mitä alkuun myydään. Ja mikä upeinta, meillä on nykyään hyvityskampanja, mikä tarkoittaa sitä, että kun me otetaan tämä isoin kitti, mitä suurin osa meistä ottaa, niin me saadaan siinä yli 3000 euron ravintolisät itselle. Ja sen lisäksi, kun me yhdistetään vuoden aikana verkkokauppaan 25 Premier-asiakkuutta, me saadaan rahan palautus tuosta paketista kokonaisuudessa. Tästä sun kannattaa kysyä siltä enemmän, joka sut tänne tänään on kutsunut, koska tämä on todella, todella hieno mahdollisuus. Ja siinä samassa me pidetään päällä meidän kuukausittaista ilmaista tuotetta. Ja mä itse asiassa sanon aina kaikille, että tässä on kaksi tuotetta. Tässä on laadukas Balance Oil, se tukee meidän aivoja. Sen lisäksi tässä on meidän pääkopan sisäpuolelle valmennus, koska sitä omaa henkistä hyvinvointia iso osa on se, että meidän pääkoppa voi hyvin. Ja tuossa tulee sovellus mukana, millä me voidaan vahvistaa sitä omaa henkistä hyvinvointia. Ja tämähän meille tulee siinä kohtaa ilmaisena, kun meillä on 4 ensimmäistä asiakasta tehtynä siellä ja toi 10 kredittiä täyttyy. Meillä voi saada tuotteet ilmaiseksi. Äsken jo puhuinkin siitä, että me edustajat saadaan tuotteita ilmaiseksi. Ja sen lisäksi meidän asiakkaat, jos ne innostuu, niin ne voi suositella meille edustajille tuotteita, ja sitä kautta ne pystyy pumppaamaan ilmaisia tuotteita itsellensä. Eli me Sinsino haluaa kiittää asiakkaitaan siitä, että he käyttää tuotteita, ja heille on sitten haluttu antaa myös mahdollisuus. Palkkiojärjestelmä. Meidän liiketoiminnan peruskivi, mitä me tehdään, niin on hyvin, hyvin niin kuin yksinkertaista toimintamalli. Se on asiakashankintaa, se on tiimin rakentamista. Ja jokaisesta asiakkaiden käyttämästä eurosta, mitä ne käyttää tonne, niin 50% maksetaan meille edustajille, partnereille palkkioina ja erilaisina etuina. Asiakashankintasuunnitelmaan mä en mene sen enempää, mutta puhutaan tuosta 25 asiakkaasta, miksi siihen mennään hyvinkin nopeasti. Niin myynnin provisio nousee siinä kohtaa 20%. Kuukausibonus, mikä tulee joka kuukausi, se on 100 euroa. Sen lisäksi siellä tulee 100 euroa shoppailuun tämmöistä rahaa, mitä voi hyödyntää sitten omiin ostoksiin. Ja mihin hyvin nopeasti ihmiset nykyään menee, niin ne menee siihen tilanteeseen, että ne saavuttaa tuon 100 asiakastilausta kuukausitasolla.
Eli käytännössä Liisa puhui äsken hienosti kolmesta tuotteesta, Balansoil, Sinobiotic ja Extendi. Niin kun niitä on myynyt 37 ihmiselle, niin siinä kohtaa se tulee täyteen. Samassa yhteydessä sieltä tulee 10 000 euron one-time bonus. Ja tämä on jo merkittävä lisätulo kenelle tahansa meistä. Mutta mikä liiketoiminnan ajatuksena sitten on? Tämä on se, mihin mulla meni kauan, että mä aloin ymmärtää, että mihin se liiketoiminta pohjautuu. Ja nyt mä oon alkanut hahmottaa sitä ja mikä siellä on se taustalla. Mutta se pohjautuu siihen, että me autetaan muita tekemään samaa kuin me itse tehdään. Ja sitä kautta se lähtee rakentumaan se liiketoiminta. Ja miten me se tehdään? Jos me mietitään, että mistä me sun kanssa lähdetään liikkeelle. Me lähdetään siitä liikkeelle, että me tehdään ensimmäinen tavoite. Meidän ensimmäinen tavoite on 4 asiakasta ja 20 kredittiä. Sieltä meille tulee ensimmäinen ilmainen tuote, kuukausituote, ja saadaan 100 € bonuksia siitä työstä. Tämän jälkeen meillä aloittaa tiimissä 2 ihmistä, joiden kanssa me haluamme tehdä töitä, jotka on semmoisia todella laadukkaita ihmisiä, joiden kanssa on kiva lähteä. He valikoivat itsellensä todennäköisesti laadukkaimman työkalupakin, eli sen Ultimate Partner Kitin sieltä. Ja kun nämä 2 on ottanut sen, niin siitä meille maksetaan 400 €. Ja kun me autetaan näille 2 uudelle 2 uutta tiimiläistä sinne, jotka lähtee rakentamaan heidän kanssaan liiketoimintaa ja lähtee aloittamaan sitä sillä, että haluaa ne parhaat työkalut käyttöönsä, eli sen Ultimate Partner Kitin sinne käyttöönsä, niin siinä kohtaa meille maksetaan 1 200 € siitä työstä. Ja sitten me nostetaan vähitellen se oma asiakasmäärä sieltä 4:stä sinne 10:een, eli tehdään siinä samassa sitten ne 6 asiakasta lisää. Sieltä tulee 150. Ja kokonaistulot, mitä tästä työstä maksetaan, niin on 2 500 €. Tämä on tosi hyvin, kun tehdään sivutoimisesti jotain, sieltä tulee 2 500 €. Ja se, että missä ajassa sä haluat 2 500 € on hyvä kysymys. Onko se viikko, onko se kuukausi, onko se 2? Mikä on sulle se sopiva aika? Ja tässä vielä nämä tasot, mutta näitä voit kysyä sitten enemmän siltä, joka sut kutsuu. Mutta mikä meidän työ on? Me ollaan Silver-tehdas, eli tehdään näitä alun bonuksia mahdollisimman monelle, ja silloin kun tämä menee hienosti eteenpäin, niin liiketoiminta menee eteenpäin. Kun meillä on 4 tämmöistä Silver-tasolla olevaa ihmistä tiimissä, niin me itse ollaan tasolla executive, tienataan 800 € kuukaudessa. Silloin kun me ollaan autettu 4 ihmistä tienaamaan 800 kuukaudessa, silloin me ollaan 4 000 € tulotasossa itse. Kun me autetaan 4 ihmistä jo tuommoiseen ammattimaisempaan tuloon, eli 4 000, niin silloin me ollaan tasolla crown ja tienataan 12 000 € kuukaudessa. Meillä tulotasoja on monenlaisia, niitä on tosi monenlaisia, mutta sitä voi miettiä, että mikä on itselle semmoinen mukavin lisätulo kuukausitasolla. Ja se, mikä mulle oli se, mitä kohti mä lähdin meneen, oli toi 800 €. Se puhutteli mua eniten, se oli semmoinen, mihin mä uskoin hierojan työn ohessa pystyvän ensin. Ja se oli merkityksellinen raha, koska se on jo monelle semmoinen, että he pystyvät sillä jo ainakin osan maksamaan siitä asuntolainasta tai sitten vuokrasta, mikä heillä ikinä on. Tässä näkyy se, että mihin yritys on menossa. Ja jos me katsotaan tämänhetkistä kasvua, niin tällä hetkellä mennään todella vahvassa kasvussa. Ja yritys kehittyy ja kasvaa koko ajan. Ja toi on se, mitä yritys on tekemässä ja mihin yritys on menossa. Ja mä itse asiassa uskon, että toi on jopa jo paljon aikaisemmin mahdollista kuin mitä tuohon on laitettu, mikäli vaan pysytään vauhdissa mukana, mikä nyt meillä on. Ja
käytännössä se kysymys on oikeastaan se, että mikä sulle oli tänään se, mikä sua puhutteli kaikista eniten. Ja lähteä tekemään niitä asioita siihen omaan elämään, mikä on se hyvä asia. No, Liisa kertoi tuotteista. Todennäköisesti on iso hyöty jo pelkillä tuotteiden käytöllä, mutta sitten se, että onko mahdollisesti myös sitä, että haluaa muuttaa siinä omassa arjessaan jotain, onko aika, mitä haluaa lisää, onko rahaa, mitä haluaa tehdä muutamia euroja siihen oheen tai muuta. Molempiin tämä on hyvä työkalu ja tässä saa hyvän tuen siihen omaan tekemiseen. Mä kiitän kaikkia. Tässä oli mun puheeni tänään. Kiitos. Ja nyt mulla on sitten ilo ja kunnia toivotella illan viimeinen puhuja. Ja tässä on oikeastaan semmoinen mies, joka on vakaa kuin kivi, ja mä arvostan häntä hyvin paljon sen takia, että hänellä on pitkä kokemus yrittäjänä. Hän on rakennusalan yrittäjänä toiminut, ja nyt jo toistakymmentä vuotta myös suoramyyntialan yrittäjänä. Eli hänellä on kahdesta alasta hyvin pitkä kokemus. Ja me saadaan Jari nopeilla sitten kuulla, että mitenkä me parhaimmalla mahdollisella tavalla pystytään viemään tätä omaa Chinsino-liiketoimintaa eteenpäin. Joten mä suosittelen, että jääkää kaikki kuulolle, jotka haluaa viedä omaa liiketoimintaansa eteenpäin, koska nyt me saadaan Jari Pohjonen tänne linjoille puhumaan liiketoiminnasta, kouluttamaan meitä siitä. Kiitos. Kiitos Liisa ja kiitos Samu. Ja varmasti nyt niin kuin kuuluu ja näkyykin ilmeisesti. Joo, siinä tulikin oikeastaan hyvin tuotteet ja hyvin toi liiketoiminta. Vaan tosissaan ikä itsellä 55 vuotta ja oikeastaan koko ikäni toiminut yrittäjänä. Ja yrittäjänä toimiminen oli se, minkä mä oikeastaan lähdin heti tekun jälkeen suurin piirtein jo melkein yrittäjäksi, oli se, että mä halusin vapautta mun elämää ja mä halusin itse päättää suunnilleen kenen kanssa mä teen ja mitä mä tienaan. Ja sitten ei mennyt kuin muutama 10 vuotta, mä huomasin, että ei se välttämättä rakennusalan yrittäjänä ihan kaikki toteutunutkaan. Ja tähän suoramyyntialaan, verkostoalaan mä törmäsin jo ensimmäisen kerran 90-luvulla alle 30-vuotiaana ja tutustuinkin useampaankin yritykseen ja tein välillä sen rakentamisen ohella, välillä enemmän, välillä vähemmän. Mutta huomasin, että taisi sellainen ala, millä pystyy oikeasti muita auttamalla tekemään isonkin kansainvälisen liiketoiminnan ilman riskejä. Eli riskit oli aivan eri taso kuin rakentamisessa. Ja tänä päivänä, kun avaa lehden tai television, niin taas kiitän tosi paljon sitä, että olen valinnut Chinsinon työkaluksi, millä mä oon nyt tehnyt 13 vuotta liiketoimintaa ja viimeisen 12 vuotta niin ollut mun pääbisneksenä Chinsino. Ja on pystynyt auttamaan tosi paljon ihmisiä sitten omassa liiketoiminnassa eteenpäin. Mä jaan kanssa tuosta näytön, niin käydään vähän tuosta, että miten tätä liiketoimintaa kannattaa lähteä viemään eteenpäin ja mitä tarvii olla ja mitä ei tarvi olla. Liiketoiminta kannattaa aloittaa oikein. Monesti sitä tulee ainakin itse alussa ja välillä muutenkin kokeillut sitä, että mikä olisi semmoinen oma oikea tapa tehdä, mutta Chinsino on kohta 20 vuotta toiminut yritys, listattu yhtiö, mikä hoitaa meidän puolesta kaikki niin kuin logistiikat ja verkkokaupat ja kielivaihtoehdot ja asiakaspalvelut, partnerituet, kaikki nämä. Ja meille jää enemmän sitten just niin kuin Samu ja Liisakin kävi sitä läpi. Eli meidän tehtävä on asiakkaita, ohjata sinne verkkokauppaa ja myös tietysti uusia partnereita, ne ketä kiinnostaa sitten lähteä tekemään lisäansioita tai vaikka uusi ammatti tästä. Mutta kaikki lähtee oikeastaan siitä tavoitteesta, että mitä me halutaan, mitä sinä haluat. Eli monesti se on sille, mä ajattelin, että kun mä lähdin mukaan, niin mä ajattelin, että kyllä mä sen oman sijoitetun pääoman haluan mahdollisimman nopeasti takaisin. Siinä meni joitain viikkoja, niin mä huomasin, että okei, sehän tuli. Ja sitten siellä pikkuhiljaa alkoi ne myös tavoitteet kasvaa. Et se ei välttämättä ollut ensimmäisenä se, että
haluan tehdä tästä pääliiketoiminnan. Se oli ehkä siellä jossain taustalla pyöri, mutta se ei ollut se ykkönen. Mä olisin nähdä, miten se lähtee menemään. Niissä alkuvaiheissa olikin vähän semmoisia, että missähän se koira on haudattuna, että milloin tulee joku semmoinen asia, mikä ei toimi tai muuta, mutta nyt 13 vuotta tehnyt, enkä ole vielä löytänyt. Ja vaikuttaa siltä, että ei ettei semmoisia löydykään. Tuossa lukee 100 henkilön kontaktilista. Mä sanoisin, että meillä kaikilla on satoja, ellei tuhansia ihmisiä, keitä me voidaan lähestyä. Niin osa heistä kiinnostaa parempi terveys, heidän oma ja läheisten terveys. Osa haluaa viedä sitä puolta eteenpäin. Jollain se on taas sitten, että haluaa lähteä tekemään lisäansioita. Tänä päivänä tuntuu, että kaikilla on vähän sama tilanne, ja tänään hallitus on taas jotain päättänyt, että ei ainakaan helpota tilanne, koska verot nousee, ja sitä kautta meidän rahantarve varmasti tulee vaan kasvamaan, ja meidän läheisten rahantarve. Tuossa 100 nimen kontaktilistasta, niin monesti alussa tsekataan vähän, että ketkä on semmoisia, ketä kiinnostaa ehkä nyt enemmän se tuotepuoli, terveys, kenen kanssa olisi kiva lähteä tekemään liiketoimintaa. Monesti nekin asiat, ne ei välttämättä meis silleen, kun itse on kuvitellut. Tärkeät onkin sen takia, että me annetaan kaikille mahdollisuus kuulla tästä asiasta ja kutsua tämmöisiin liiketoimintaesittelyyn tai lyhyt esittelyyn. Monessa kohtaa pystytään kertoa tuotteesta ja liiketoiminnasta. Mutta näitä asioita, miten me sovitaan tapaamisiin, miten me hoidetaan nämä esittelyt, miten me hoidetaan second lookit ja miten tämä systeemi toimii, niin ne kaikki oppii. Tässä ei tarvitse. Kukaan ei ole mihinkään alaan ammattilainen ennen kuin lähtee sitä opiskelemaan viemään eteenpäin. Niitä asioita, mitä miksi Zinzino, niin tästä löytyy myös se syy, minkä takia mä oon lähtenyt tekemään, mutta tässä voi löytyä semmoinen syy, mikä kiinnostaa sua, että onko se lisätulot, onko se kotoa käsin rakennettava liiketoiminta, haluaa viettää enemmän aikaa lasten kanssa, perheen kanssa, pystyy tekemään kotoa käsin. Samu mainitsi hyvin, että haluaa semmoisen liiketoiminnan, että pystyy tekemään ympäri maailmaa, eli ei ole sidottu mihinkään maahan tai paikkaan. Eli maantieteelliset mahdollisuudet. Mutta kaikki tämmöiset uudet asiat, verkkokauppa-alustatalouden trendit, jatkuva automatisoitu tulla, varmasti semmoisia asioita, mitkä kiinnostaa lähes kaikkia. Mutta sieltä voi valita, että mikä olisi se, mitä lähtee Zinzinolla tavoittelemaan. Nämä on semmoisia asioita, mitkä on kysytty niiltä, jotka on lähtenyt tekemään Zinzinon liiketoimintaa. Nämä on noussut siellä päällimmäisenä esille sitten, kun on haastateltu ihmisiä. Ja tämähän on nyt ehkä tässä ajassa kaikista kovin asia on se, että silloin kun muu talous sakkaa, niin kuin nyt on nähtävissä, että ei nyt hirveän hyvin mene oikeastaan millään alalla, niin suoramyynti kasvaa aina. Eli senkin suhteen Zinzin on niin kuin mahdollisuus on niin kuin paras, mitä mulla on koskaan 13 vuoden aikana ollut. Ja myös tämmöinen testipohjaiset tuotteet, nämä on semmoinen, mikä on kasvava trendi. Eli me ollaan semmoisessa tilanteessa, että nyt jos koskaan on erittäin hyvä startata. Tuossa nimilistassani on monia tapoja tehdä. Se voi olla eri ammattiryhmien kautta, tunnetteko ketään muuta hierojaa kuin Samu. Ja onko siellä jotain opettajia, ketä tunnetta, onko siellä jotain insinöörejä, joita tunnette, tai rakennusmestareita, rakennusalan ihmisiä. Eli alan kautta, erilaisten ammattinimitteiden kautta pystyy tekemään, siinä on vaihtoehtoja valtavasti. Meillä on tänä päivänä käytössä kaikki sosiaalisen media-alustat, missä meillä on paljon ihmisiä, ketä voidaan lähestyä. Meidän puhelimesta löytyy aika monta numeroa ja nimeä. Erilaisia vaihtoehtoja, mutta tehdään mahdollisimman nopeasti lista ihmiset, mitä me tunnetaan, niin sitten on helppo lähteä sitten käymään. Priorisoidaan sieltä 20-30 henkilöä. Siellä voi olla 5 ystävää, sukulaista, 5 ansioitunutta. Siellä voi olla 5 myyjää, yrittäjää, 5 hyvinvointiala ihmistä, 5, joilla on terveyshaasteita, 5, jotka tarvitsevat lisätuloja. Erilaisia priorisointivaihtoehtoja on. Samu puhui noista alkustepeistä, millä pystytään se 2500 euroa tekemään, niin yleensä se tulee, kun me ollaan tavattu 20-30 ihmistä, niin on keskimäärin saavutettu se. Väliin se menee nopeammin, väliin se vaatii enemmän, mutta tämä on pelkästään sitä, että me tavataan ihmisiä ja annetaan heille mahdollisuus kuulla tuotteista ja liiketoiminnasta. Miten sitten sovitaan nämä tapaamiset? Ne kannattaa mahdollisimman nopeasti. Teet päätökset, että okei, tämä on semmoinen homma, semmoinen kortti, mitä kannattaa
kannattaa tosissaan katsoa kunnolla läpi ja lähteä kokeilemaan, että mitä tämä voi sulle tarjota. Niin mahdollisimman nopeasti sovitaan eka 10 tapaamista. Ne voi soittaa puhelimeen, ne voi laittaa viestiin välityksellä, videoviestillä, ääniviestillä, messengeri, mikä tahansa, mikä on semmoinen, mitä sä muutenkin käytät. Tässä on tuommoinen hyvin yksinkertainen runko, että miten voidaan kutsua, mutta tosissaan niitä on erilaisia. Ne on semmoisia, mitä yhdessä lähdetään tekemään sitten sen henkilön kanssa, kuka sut on tänne kutsunut tänään. Siellä on monta ihmistä, jotka pystyy auttamaan sun liiketoiminnassa sitten eteenpäin. Miten me tehdään töitä ja missä me tehdään? No ihan joka paikassa pystyy tekemään, mutta ehkä suurin osa on tuommoisia lyhyt esittelyt, missä meillä on sitten kutsuja ja se esittelijä ja se kutsuttu. Ja yhdessä käydään se hommaa läpi ja samassa se toimii myös koulutuksena sitten sille uudelle partnerille, kun kuulee vähän kokeneemman partnerin kertomana sitten, että missä tässä tuotteessa liiketoiminnassa on kysymys. Mutta hyvin yksinkertaista tämmöistä työssä oppimista, mikä samalla kun tienaa, niin oppii, ja samalla kun joku kertoo asioita, niin samalla pystyt siinä vierestä tutustumalla oppimalla myös ansaitsemaan heti alusta asti. Kotikutsut on yksi vaihtoehto, webinaarit erityyppiset ja tämmöiset Zoomin avulla tehtävät. Sitä kautta tänä päivänä on myös erittäin helppo. Se on ihan sama, missä itse olet, niin pystyy sitä kautta myös tekemään ympäri maailmaa liiketoimintaa. Että se ei ole enää sidottu mihinkään tiettyyn paikkaan, paikkakuntaan, maahan. Esittelyssä on tietysti tärkeää, että no monesti ne on varsinkin alkuvaiheessa, niin ne on ihmisiä, ketkä luottaa meihin jo niin kuin luonnollisesti. Ne on meidän tuttuja, ne voi olla meidän hyviä kavereita, ne voi olla vanhempia, meidän lapsia, kuka se sitten onkaan. Niin siinä ei tarvitse luottamusta hirveämmin rakennella. Mutta tarve on se, mitä on tietysti on hyvä löytää. Et jos on, kun melkein kaikilla löytyy joku tarve, oli se sitten terveyteen liittyvä tai siihen, että haluaa pysyäkin terveenä iästä huolimatta. Ja taas sitten, että monella löytyy sitten sille rahalle käyttöä. Oli se sitten, niin kuin Samu mainitsi, maksaa asuntolainaa. Tänä päivän korot on vähän enemmän kuin 2-3 vuotta sitten. Tai vuokraa. Se on kiva, että jos se raha tulee siihen oman palkan päälle, niin sillä pystyy tekemään yhtä ja toista. Tai vaikka sijoittamaan. Mä ainakin itse huomannut, että no, mä tykkään tehdä positiivisten ihmisten kanssa töitä. Ja uskon, että semmoinen positiivisuus on se, miten ihmiset haluaa olla mukana semmoisessa bisneksessä, mikä on positiivista, missä on positiivisia ihmisiä, että siinä varmasti on sitä. Ja yleensä se ensimmäistä tapaamista seuraa uusinta tapaaminen, puhutaan second lookista, ja sitä kautta lähdetään sitten ohjaamaan tähän systeemiin mukaan. Tämä myynti- ja koulutusputki toimii tosissaan, että sieltä lähdetään, meillä on tavoitteet, meillä on lista ihmisistä, mitä me tunnetaan, tiedetään, ja sitten katsotaan yhdessä, että miten me saadaan kutsuttua. Kannattaa tosissaan yhdessä opetella ja tehdä ne ensimmäiset kutsut ja sitä kautta saada heti hyviä tuloksia, kun päättää lähteä liiketoimintaan mukaan. Lyhyt esittely on se, missä me suurin osa tavataan ensimmäisen kerran uusia ihmisiä. Sitten tulee second look ja tämä liiketoimintaesittely, mikä nyt on tässä menossa tällä hetkellä, niin on joka viikko onlineina ja sitten meillä on kerran kuukaudessa PPS, tämmöinen liiketoiminnan suunnittelukoulutus, ja meidän koulutusputkeen tärkein osa on toi EVET, mitä meillä on 4 kertaa vuodessa sitten Suomessa, ja sitten on vielä kansainväliset eventit sen lisäksi. Ja tuossa näkyy vähän kalenteria, sitten tuli päivitetty versio, mutta mä en saanut sitä vielä tänne, mutta eli joka viikko löytyy sitten liiketoimintaesittely, ja siellä on tiimit Zoomeen melkein kerran viikossa, ja erityyppisiä koulutuksia löytyy aina. Ja seuraava tämmöinen vähän isompi koulutus, mikä meillä on nyt ensimmäistä kertaa Suomessa järjestetään, niin on nyt lauantaina huhtikuun 20. päivä Green Star Hotelissa Lahdessa 12.17. Sieltä käydään oikeasti niin kuin läpi näitä asioita, mitä mä oikeastaan nyt käynkin tässä läpi, mutta käydään useampi tunti, eli tehdään yhdessä asioita, siellä saa oikeasti hyvin tämän liiketoiminnan käyntiin, oli sitten aloittaa sen liiketoiminnan tänään tai on aloittanut vuosi sitten tai 10 vuotta sitten, niin saadaan siihen hyvin lisävauhtia. Mutta tuossa on asioita, mitä muun muassa käydään siellä lauantain läpi, ja siellä on hyvä kattaus puhujia, ketkä käy näitä asioita sitten läpi.
Seuraava eventti on myös Lahdessa. Sinne on vähän reilu kuukausi aikaa, eli 18. toukokuuta. Ja executive-tasosta alkaa koulutukset jo perjantai-iltana ja sitten silvereille siellä lauantaa-aamuna 10. ja varsinainen eventti on 12 eteenpäin. Nyt on niin hyvä tilanne, että tämä tilaisuus on loppuun myyty, mutta näitä lippuja, partnerit, mitkä on aikaisemmin toiminut, niin siellä on jotkut ostanut valmiiksi jo useampia lippuja, eli siellä varmasti löytyy, kun kysyy sitten siltä, joka on kutsunut, ja sieltä ylälinjalta, ketkä on aikaisemmin lähtenyt mukaan liiketoimintaan, niin todennäköisesti saat myös lipun sinne hommattua. Meillä on erilaisia kampanjoita menossa. Meillä on Impact Incentive, tämmöinen Pohjoismaan ja Baltian kilpailu, ja sieltä joka maasta 10, top 10 pääsee tuonne Göteborgin palkintomatkalle, eli loppuu tämän huhtikuun loppuun mennessä, ja minimissään 10 myös action-pistettä, niin on upea, upea porukas ensinnäkin, että siellä on kaikista Baltian maista ja Pohjoismaista ne parhaat tekijät paikalla, ja siellä on hotellilounaat ja illallisristelyt ja erilaisia koulutuksia, käynti Zinzinnon toimistolla, ja niin toi on semmoinen, mihin pääsee vielä mukaan hyvinkin, kun tänään starttaa, niin tässä on vielä reilu pari viikkoa aikaa tehdä. Ja tämä liiketoimintaesittely, että meillä on ensi viikolla myös samaan aikaan tiistaina 18-19, niin samanlainen kattaus, vähän eri puhujilla toki, ja pääsee kuulemaan sitten Johanna ja Toni ja Petriä silloin ensi viikon tiistaina, että sinnekin olet tervetullut. Ja myös hyvä tapa myös se, että päätät tänään, että hei, sä lähdet mukaan, niin me pystytään tässä viikossa jo tekemään silleen, että siellä on sulla jo useampi vieras kuuntelemassa ensi viikolla. Mitä et tarvi menestyäksesi? Nämä on semmoisia, mitä tässä hommassa ei tarvi. Sillä ei ole mitään väliä, mikä sun koulutus, mikä sun titteli on. Sä et myöskään tarvitse toisten hyväksyntää. Sä et tarvitse kaikkia sun ystäviä ja perheenjäseniä omaan tiimiin. No, hyviä neuvoja on lainausmerkeissä. Eli monesti ihmiset, jotka meitä neuvoo, on myös niitä, jotka ehkä haluaa myös suojella, ne voi olla meidän läheisiäkin, niin sieltä tulee hyvin neuvoja semmoisia ihmisiä, mitkä ei tiedä mitään esimerkiksi suoramyynnistä tai Zinzinosta, niin ne ei välttämättä ole niitä aikana parhaimpia neuvoja. Ja ei myöskään täydellisyyttä. Mä en usko, että kukaan on täydellinen, mutta me voidaan joka päivä kehittyä hieman paremmaksi, ja itsellä on ainakin paljon niitä kehityskohteita, mitä tarvii kehittää. Mutta mitä siitä tarvii menestyäkseksi, niin pitää käyttää aikaa tähän liiketoimintaan. Tämä ei lähde silleen, että ostanpa tuossa vähän reilu 1 000 euroa tuotteita ja popsin ne naamaan ja teen testit itselle ja jään ottamaan sitten sitä menestystä ja rahavirtoa, niin ei tule tapahtumaan, vaan kyllä tässä tarvii käyttää aikaa tähän liiketoimintaan, niin kuin mihin tahansa liiketoimintaan, mutta tämä tulee tosi hyvin kaiken muun mukana, mitä teet. Niin kuin suurin osa ihmistä tekee osa-aikaisena, ja tätä pystyy aina tekemään osa-aikaisena, oli se sitten liiketoiminta miten iso tahansa, koska siellä on aina sitten muita, ketkä tekee myös samoja asioita kuin itse. Tahtotila siitä, että haluaa muuttaa elämänsä johonkin suuntaan, haluaa lähteä kehittymään. Positiivinen asenne auttaa aina myös, tehtiin me mitä tahansa. Ja on hyvä olla avoin uudelle ja avoin valmennettavaksi, että välillä joidenkin kanssa on se tilanne, että ne osaa jo valmiiksi ja sitten huomataan, että ne ei osannut tätä lajia. Eli kannattaa olla valmis sille, että pystyy lähteä muuttumaan, pystyy lähteä muuttamaan, hankkii niitä uusia toimintatapoja ja myös uusia taitoja. Mutta toiminta on se, mikä räjäyttää pankin. Eli jos vaikka kuinka päättää, että lähtee mukaan ja käyttää aikaa, mutta ei kerro kellekään tuotteesta eikä liiketoiminnasta, niin voin sanoa, että mitään ei myös tapahdu. Eli toiminta, ja se myös opettaa silloin tekemään niitä asioita. Virheistä oppii myös, mutta ei kannata tehdä kaikkia virheitä, mitä minä tai se henkilö on jo tehnyt, kuka sut on tähän esittelyyn pyytänyt. Eli pystyy lähteä tekee niistä omista unelmista totta, ja mä oon saavuttanut monta omaa unelmaa. Mä lähdin sen takia tekemään Zinzinoa, että mä pystyn
olemaan vapaampi ilman taloudellisia riskejä, auttaa muita menestymään. Ja ne on semmoisia, mitä on paljon tapahtunut. Ja ei voisi hankala olisi kuvitella, jos ei olisi lähtenyt 13 vuotta sitten tekemään Zinzidoa. Asiakkaana pystyy tosissaan säästämään niistä kuukausitilauksista, siis pystyy tekemään jopa tuotteet velotuksetta. Ja partnerina taas on sitten, pystyy ansaitsemaan lisätuloja pitkäkestoisesti, palkkioit, palkintomatkoja. Mä oon ollut noin 20 eri ulkomaanmatkalla, mitkä Zinzin on kustantanut, nekin on hauska lisä tähän liiketoimintaan. Pystyy työskentelemään missä haluaa. Mä oon nyt täällä mökillä, mutta mä voin olla ihan sama, onko mä sitten Balilla tai Espanjassa tai missä tahansa, niin pystyn samalla pitää tämän koulutuksen ja pitää niitä esittelyitä etänä. Ja omat tuotteet ilmaisiksi sinne for freein avulla ja myös se, että tuodaan maailmaan terveyttä ja hyvinvointia, niin se on aika hieno asia. Ja kiitos, että jaksoitte kuunnella ja kuunnella mielenkiinnolla liiketoimintaa. Ja ehdottomasti niin kuin kannattaa ottaa nyt yhteyttä siihen henkilöön, joka pyysi teidät tänne kuuntelemaan liiketoimintaesittelyä. Ja kiitos erittäin paljon Liisa Hirvoselle ja Samu Alholle, että teitte tosi hienot erittelyt. Ja nähdään ensi viikolla ja kiitoksia tästä myös mun puolesta. Kiitos, hei. Kiitos.